Käytiin Queenien kanssa Laukaan klinikalla, kun Queenilla alkoi olla vähän huolestuttavia oireita. Mahaan ei saanut koskea, satulovan laitto oli tosi hankalaa ja ratsastaessa se meni usein pissausasentoon, vaikkei oikeasti pissannut. Laukassa tuli myös välillä pukkeja, niin päätettiin tutkia kunnolla. Klinikalla aloitettiin ontuma- ja tartuskokeilla ja juoksutettiin eri pohjilla. Sitten otettiin röntgenit polvista ja kintereistä ja siellä kaikki näytti hyvältä. Ultrassa käytiin läpi polvet, kintereet, kohtu, munasarjat ja SI-nivel ja nekin kaikki oli kunnossa, paitsi takapolvissa näkyi tulehdusta. Lopuksi tehtiin vielä hammastarkki, jossa löytyi piikkejä edellisestä raspauksesta ja ne saatiin nyt hoidettua. Takapolvet piikitettiin PRP-hoidolla eli pistettiin omasta verestä tehtyä ainetta tulehdukseen. Nyt ollaan muutama päivä levossa ja aloitellaan sen jälkeen normaali rasitus pikkuhiljaa. Sekä iso kiitos Laukaan klinikan eläinlääkäreille ja hoitajille hyvästä hoidosta.